tehtiin nyt YouTube-kanava ja tälleen sillisti. Meillä on semmonen arvontakin tulee tähän. 1000. Okei, 1000. Ja me teen 5 tonnin 500 euron. sillistä tälleen. Sulla takatyyppi, että haluat olla meidän vlogista. Ei haluuks olla meidän vlogissa? Ei ne. Ai vittu. Tässä on avaimet hävinnyt. Tosna. Joo, avaimet löytyy, yes sir. Yes sir! Julkaisit sen videon Ja Toto. Mitä? Ei tarvi. Shoutout Santeri. Mulla on hyvä idea. Guys, Jerry spray. Yeah, here we are, yes. Guys. There's Samuel. Yo. Yo Samuel. What's good? What's good? I was at the fucking city hall, you know. Mikä se meidän YouTube-kanava oli? Lightskins. Se on niinku mun TikTok. Tiedätkö mun TikTokin? Se on Lightskins. No näytä sille. Se loppuu. Alkaa. Mä oon Paimenesta. Mä oon Turusta. Alkaa sä? Joo. Good. Mä otan. Seuraava please. Kiitos paljon oikeesti. Mä arvoittelen tosi paljon. Mikä on arvota kohta? Sitten kun mulla on 3 koa, niin arvottu siihen. Tulla on joku 99% voittaa, se oikeesti. Mikä sun nimi oli? Julle. En mä tarvii rahaa. Joo, mä sit tilaa meidän YouTube-kanavaa nyt heti. Nyt heti. Ei mut siis saat Airparsit ilmoittaa tää Jordaniksi niin. Ai mitä vaan? En mä tarvii. Okei, mut nähdään, oli kiva nähdä. Joo, moi. Yo, we outside with the guys. They're doing illegal activities. So it's fucking Sander recording right now. So you know, we outside here, nice weather and all that shit. Kävin parturissa, mut en mä tiedä onko se ihan hyvä. Ihan video ainakin tulee. Käytiin kans syömässä tota. Mitä vittua? Toi äijä tuli videolla! Mitä? Ei saatana! Mene flip-flopille. Mitä vittua? Mikä mielipide Santeri tosta nyt heti? Ei vittu. Mitä? Me ollaan ihan safe. Mitä? Salojoki menee. Videolla on kuvattu Meksikossa. Nimenomaan me ollaan Mehikossa. Niin se musiikki jäi vittu. Ai ei, kato. Mä otan tämmösen. Mäkin otan tämmösen. Tää on hyvä. Yes sir. It's a fucking Beamer. It is fucking Juho. Yes sir. Yo, Frey. Yeah. His new friend, Joseph. Yeah, it's Joseph. Sanoi silleen, että jo vittuun. Se sanoo mulla on vitu pieni pipeli. Mä sanon sille, miten vittu sitten niin. Se sanoo mulle, että euro plussalla miinuksella. Entä miinuksella? Bro, what the hell? Äijä, sä oot niin Niin, kentät kaikki vedetään. Joo, mä näin. Tässä on bossi äijä. Hei, mikä sun nimi on muuten? Mä voin kuvaa. Mikä sun nimi on? Haluatko sä tulla meidän vlogiin? Ei se pitää olla vanhempien lupa. Ei me mitään vanhempia. Mun annetaan palesta. Okei. No niin moro, mitä Paljon on? sun outfit maksaa? Paljon sun outfit maksaa? Okei. Satonen. Ei. Sukat? Perskarva. 100 tonnia. Okei. 5 tonnia. Okei. 6 tonnia. Sitten mulla on vielä omistuksesta ja äitit. Tultu nyt pelaa pingistä ja ollaan. Mihin sä haluat mä laitan sen pallon? No siihen, mihin se? Turpaki. Hetkinen! Sä olit kaksiväriset. Oliko sun palloa? Sitten. Niin, Samuel heittää. On se taitava vittu mikä mesta. Ikinä sanonut mulle ei. Tää on eka kerta kun mun iskä sanoo minulle ei. No vittu se kuva video, niin ei puhu. Vittu. Mitä vittu sä teet? Syön. Ja vaikka mä saisinkin rahaa, niin en mä nyt oikeesti osta mitään ruokaa vittu, en mä mikään uno.
kuulit sä bro? Mä sanoin sille Skibidi Sigma toillekin, että Ei vittu. mitä mä laitan Niinalle? Et hei, ei, en laita. Mitä bro? Ja me ollaan menossa motorille, Toton kyydissä, this is crazy. Yo, what the Tesla doing bro? Ei vittu siitä. Vittu patkai, noniin. Onko se tässä vai? On. Eikä. Mitä sä teet? Vittu seko. Äijä vittu. Tää pitää olla joku freita kautta. Me toisen suuntaan samaa purista. Tänään ollaan taas keilaamassa, tultu tänne näin. Siis on kyllä. Ei. Se on just ihan analfiisti ja vessapaperia. Yo guys, this is my turn. Ei pidä vaan turvakia vedä se pallo. Voista se niinku... Joo, mä voistan sen. Vittu, mä teistä sen vittu vähän. Älä naura. Naura vaan vittu. Toimii. Miami reitti joku junnu Kiinas ompellinen. Juhu! On keskiviikko aamu, olemme myöhässä vittu tunnilta ja siellä käydään Frey ja Matias. Joo, mennään tautaa kouluun. Hei! Mitä kello? Jäpä vetää ice creamia. Ja tää vetää salaa. Vaan sun lait. Jäpä ottaa nakkaa. Miten se mennään? Kouluun! No. Tälleen se tehdään. Päästään parkkipaikalle. Käydään nyt hakee Prima Beattiä ruokaa mulle. Ai, Joo. Mä en tiedä mitä nää muut haluut. Mä Mitä te haluutte? Samppa ei käynyt koulussa syömässä ruokaa nyt, niin se on kamala nälkä ja masu kurni. We outside in the fucking... Tää ei muuten saa koskaan tyynellä, you know. Miksi? Käytiin kans syömässä tota. Miksi? Ei me tiedä vaan. Hei, laittakaa musiikkia. Jos te jäppätte sen jotain, niin ei kukaan edes kattoo sitä. Tiedätkö te? Niin kun ei katso mitään vitun montakeakaan. Joo. Käydään makkari autokaista. Moikka, mitäs teillä? Moro, oota mä mietin. Joo. Joo, hei, mä otan tommoset tripla just ateria pelkkä ketsupin, isot ranet siellä kylkeen. Mä otan kokiksen. Ja otetaan myös Oreon jäätelökin. Jäätelö ei valitettavasti saa tällä hetkellä. Me McFlurry. Ei saa jäätelöä. Mitä hitsiä, miksei saa? Meillä on toi kone tekee sitä pastorointia vielä. Voi skipidi. No saaks pirtelöä? Ei. Mitä? Joo, eli tripla juustaateria isompana. Ja pelkällä ketsupilla, ei niinku mitään kurkkuja eikä mitään tommosia paskoja. Joo. Joo. Otatteko jotain muuta? No, vaikka yksi McFeast ja juustoateria. Yksi analfiisti ja juustoateria. Anteeksi, juusto. Mikä ateria? Mä huoli rakassa, et oo ajoittainen. Hyvä päivä, Mut joo. Yo guys, we are in Giganti. You know what I'm saying? Yksi härpäs. Taaks mä ottaa härpä? Et sä pääse mun kyytiin. Where's the biscuits, man? Vittu vihreä valo. Mitä sä rimpuilet? Just tätä BJJ, vittu, ota BJJ. Ai. Mitä vittu alkaa hakkaamaan oikeesti? MV Bubush vittu jää ihan kohta. Tere is Frey. Ei vittu. Tuo oikeesti puheenjohtaja, SKB Crew Blocking puheenjohtaja. Ota tostakin jotain. Hyvä matsku tulee. Ja this is katsi.
That was really cool. Riku tykkää tästä ruoasta tosi paljon. Possun niska. Possun niska? Joo. Kohta käy kuolla. No guys. This is my food at Kaosuk. Please come through. It's very nice food. Miksi sä puhutaan englantia? En mä tiedä, jos aloitat nää aina englanniksi, sit mä puhun kans enkkua. Puhu suomea ensi kerralla. Okei, puhutaan suomea, sori. Joo. It's Kaosuk. It's Kausuk? Yeah, it's Kaosuk. Syypstä huonossa. Miksi? No vittu. Vittu sä oot väsynyt äijä. Ai mä heräsin sitten 5 minuuttia sitten. 5 minuuttia sitten. 10 minuuttia sitten. 20 minuuttia sitten. Yo guys. Tuo äijä on 220 tupurista tänne. Mistä sä tiedät? Okei, antoi hilutkin. Missä ne on? Vittu, tää on hieno laji. Ei, vittu. Mitä tulee illalla? Mitä vittu sä selität? Sä Santu vastaan. Niin, älä tänne se vaan. Ei saatana. Kelpaasko Santeri tommona? Ei. Ei kelpaa? Oot sä absoluuttisesti? Kyllä. Okei. Oot 2 tommoset mukaan tänään. Mitä sä otat? Mitä? No niin, mutta on vittu perjantai ja kaikki on ihan masentuneet. Pitäis olla semmonen bilefiilis, Santtu, eiks niin? Joo, pissi kamera vittuun. Tota ainakaan pistää. Yo, what's the vlog? You know what I'm saying? Vittu se kamera. Elikkäs tää on vikapäivä kun me kuvataan ja tälleen. Samuel, Frey ja Sander. Sä vittu TikTok-bändit sen takia, koska Santeri käytti päfän. Ja se luulee, että Augusti vittu reporttaa. Augusti! Augusti, vittu! Meille! Mikä yritti tää? Mun kohtiin! Yo, it's fucking Lukio right there. 4. päivä putkeen mennään keilaamaan tonne noin. Vähän padeliin, vähän uimista, vähän kaikkea hittiin. Illalla mennään vetää vähän kuule lanee tonne. Pelaat tietokonetta. Joo, ja pelaa jalkapalloa. Nimenomaan. Moro! Vaguan. Tänään ollaan taas 3. päivä putkeen päällä shakkiin. Se vielä katto. Joo, ihan vittu säälittää oikein. Mitä helvettiä? Joo, se on meidän. Cut that shit. Taikuri tekee hommia tästä. Vittu. Ei todellakaan. Mulla on pelattu 7 minuuttia eikä saatu yhtään palloa siis. Me varmaan lähdetään vittu himaan. Ei vittu vaan. 12 minuuttia myöhemmin. Yes sir. I was the winner. Tää vittu. Frey Laaksonen. And Terry's Santeri. Frey Sander. Frey Sander. And I'm Toto. Odottamaan 10 vuotta. Ihan vittu pedofiili. Vittu pedofiili. Napatkaa tää äijää. Mitä me tehdään? Kylläpäs kiehahti. Hei, lähdetään menee. Alkaa. Lähdetään torille. No on ihan paskoja klippejä. Koska sä oot rikollinen. Ai koska mä oon tumma. Jee.